Vai tää zoomas näin pahasti? Vai miten tälleen? Eli mä oon täällä Oulussa. Mä oon moikkaamassa mun kaveri Veronika ja Juuso. Ne muutti tänne viikko sitten. Joo. Niin mä tulin moikkaamaan niitä. Ja meillä olisi tänään Veronkaa tarkoituksena mennä vähän kiertelemään tätä Oulua. Mä en tiedä, toi säätiedotus sanoi, että tuolla pitäisi olla aurinkoista. Mutta ei kyllä ihan siltä näytä. Mut joo, katsotaan mitä me keksitään ja mä otan teidät mukaan. Tomaattikeittoa. Mums. Mun ja Veronikan hienot tomaattikeitot. Sitten tulee Juuso. Nuudelia ja voita. Me ollaan täällä kämpillä ja käytiin vähän kaupoissa tossa ja ruokakaupassa ja tuolla on tosi nätti ilma nyt. Tuolla on ihan sikakuuma, mikä on siis hyvä juttu. Mutta täällä sisälläkin on ihan sikakuuma. Jos joku teistä asuu Oulussa tai on joskus käynyt Oulussa ja ollut täällä vähän pidemmän aikaa, niin tietää, että täällä Oulussa on tämmönen vähän outo haju aina välillä. Ja se haju tulee kai jostain paperitehtaasta. Mut siis se haju on oikeesti aika niinku järkyttävä. Et sit mä en oo ihan varma, mut kuulemassa tulee aina niinku kerran viikossa. Ja se sattuu just tänään tulee. Ja se haju tulee niinku jos ikkuna on auki, niin se tulee sisälle. Ja se on tosi voimakas se haju. Mä en tiedä, se haisee, mun mielestä se haisee ihan jollekin ruumiille tai semmoiselle mätääntyneelle. Ja se haju, varsinkin jos sä menet ulos, niin se haju on sielläkin. Se niinku, sä et pääse sitä karkuun mitenkään. Mä aletaan kohta tekemään ruokaa ja
Näin, en tiedä mitä vielä tehdä illemmalla. Mut katsotaan. Mun on tällä hetkellä menossa semmonen elämäntapamuutosjuttu. Mulla on uudet ruokavaliot ja liikuntaohjeita ja tämmöstä. Niin mun ruokavalio on mennyt uusiksi aika kokonaan niinku tässä. Tää on nyt toka viikko, mikä mulla on menossa. Ja niin, et ehkä tärkein juttu tässä mun jutussa tällä hetkellä on niinku, tää on siis niinku ihan ammatti-ihmisten tekemä ruokavalio ja treeniohjelma. Ja tässä ei nyt niinku ihan pääasiana ole kuitenkaan mikään laihduttaminen. Jos joku siellä nyt heti on niinku hälytyskellot soimassa, että miksi laihdutat, mutta mun oma niinku motiivi tässä on se, että varsinkin nyt kesän jälkeen, kun kesällä tulee aina vähän syötyä ja ei liikuttuu niin paljon, niin ehkä sais semmoisen arjen takaisin, semmoisen rytmin ruokailullekin ja treenin niinku takas. Kuitenkin kun on urheilu koko elämän ja ollut niinku ihan kilpaurheilija, niin jotenkin harmittaa, että on antanut itsensä lipsuun niin pahasti siitä urheilusta, kun on kuitenkin ollut niin iso elämä, iso osa elämää. Niin, ei nyt ehkä, ei tämä nyt tarkoita sitä, että mä haluan heti kilpaurheilemaan enää, mutta jotenkin semmoinen niin kuin säännöllisyys siinä urheilussa. Että vaikka mä niin kuin tanssin, niin myös semmoinen niin kuin kunnon ylläpitäminen ja kehon niin kuin huolto ja muutenkin liikunta. Että vaikka se tanssi, totta kai tanssikin on urheilua, voitte olla eri mieltä, mutta kokemuksesta niin se on urheilua, erittäin rankkaa urheilua. Ja totta kai se on myös taidetta, mutta myös urheilua. Mutta tanssikunto on ihan erilainen, mitä normaali yleiskunto tai urheilukunto on. Niin, semmoista mä haluan tässä nyt taas takaisin. Mutta mä oonkin tosi paljon tykännyt. Tää on toka viikko, mikä mulla on menossa. Niin nyt semmonen, niin kun, mitä yleensä kesällä aika usein niin kun esimerkiksi herkkuja syö, niin ei jotenkin enää ole semmoista. Ekat pari päivää oli ihan semmonen, että pakko saada karkkia, mut nyt se on ehkä vähentynyt ja näin. Mutta joo. Mutta me aletaan nyt tekemään vähän safkaa ja katsoa sitten, katsotaanko taas jotain leffaa vai. Eilen katsottiin Notebookia, kun Vero ei ole ikinä nähnyt Notebookia, niin katsottiin sitten Notebookia. Se on kyllä ihan sika hyvä leffa, suosittelen, jos joku ei sitä nähnyt. Mutta joo, aletaan nyt tekemään omia lihapullia, ja sitten mä tein vähän bataattia ja sitten jotain saldea varmaan siihen mukaan ja näin. Huomenna mä sitten lennän takas kotiin, mut joo, katsotaan vielä mitä tänään keksitään ja näin. Mums. Mä otin Veron tähän mun videolle mukaan, Vero suosta mukaan. Tässä on Veronika. Moi. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen pienen kyselytuokion Veronikalle. Vero on nyt asunut viikon, vai ettei sitä, 6 päivää nyt Oulussa. Huomenna viikko. Niin, huomenna viikko. Niin sanopas, mikä on tähän asti ollut kivointa Oulussa? No, täällä on ehkä kaikki paljon lähempänä kuin Espoossa. Koska kumminkin kun asuu ihan keskustassa, niin se on ehkä kivaa. Ehkä sitten kun saa työpaikan, niin oppii tuntee ehkä vielä enemmän. Jep, ja sitten kun se arki alkaa, niin. Ja sitten, että mitä on eniten ikävä Espoossa? No, kavereita ja perhettä tietenkin, mutta ehkä ei vielä ehtinyt tulla niin kovaa ikävää. Niin. Kumminkin vasta viikon kohta loppuun. Se on kyllä totta. Joo, me aletaan varmaan katsoa leffaa, ei vielä tiedä mitä leffaa. Mutta me katsottiin, että Viaplays on ihan sika hyviä leffoja. Ajateltiin ottaa semmonen kuukauden ilmainen kokeilu sinne, niin. Tässä on nyt tää Viaplay. Mut siis täällä on esimerkiksi noi kaikki Twilightit löytyy. Sitten mitäs muuta kivaa. Sitten on tämmösiä ihan uusimpiakin leffoja, kun noi Teddy 2, miten uusi se on, mutta. Sitten siellä on jossain oli. No kaikki High School Musicalit, Nemoa etsimässä. Täällä on kaikki noita Disney-klassikoita, mikä on kyllä tosi siistii, koska niitä ei tunnu saavan DVD:lläkään enää missään, niin. Ei tuota leffaa juus. Ei. Hannah Montana! Sitten täällä oli mun mielestä kaikki Pirates of the Caribbeanit ja kaikkea, niin. Ja kyllä, suosittelen.
No niin, leffailta on ohi. Me katsottiin Theory of Everything, eli kaiken teoria suomeksi. Mä olen nähnyt sen ennenkin, Juuso ja Vera ei ollut nähnyt sitä, niin päätettiin katsoa se, koska mun mielestä se on ihan sikahyvä leffa. Ja mitä olit mieltä? Oli aika surullinen, mutta hyvä. Se on tosi koskettava leffa, mutta suosittelen, mutta kannattaa varautua. Mä ainakin ekan kerran, kun mä katsoin sen, mä itkin tunnin putkeen. En oikeesti huijaa tunnin putkeen, mutta siis ihan sikahyvä leffa. Kertaa siis Stephen Hawkingsin elämän niin kun kerta vähän niin kun nuoruudesta vanhuuteen tai silleen, että mitä kaikkea tapahtui ja miten sen ja sen vaimon rakkaustarinasta ja kaikesta tämmöistä. Tosi surullinen mutta tosi, ja koskettava, mutta tosi hyvin tehty leffa ja tosi hyvät näyttelijät ja näin niin. Suosittelen. Tää päivä oli vähän niin kuin tässä. Nyt mennään nukkumaan. No. Ja huomenna sitten kotia päin. Ja näin, mutta kiitos, että katsoit videon ja me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!